Kansalaisen palvelunäkymä eli uusi Suomi.fi on nyt prototyyppivaiheessa. Sen tärkeimpiä sisältöjä ja toimintoja on havainnollistettu kuvitteellisen esimerkkihenkilön, vihtiläisen yrittäjän Pauliinan avulla. Pauliina on naimisissa Matin kanssa. Pariskunnalla on 2-vuotias poika Onni. Uudesta Suomi.fi-palvelusta Pauliina löytää kaikki julkiset palvelut. Tunnistautumalla Pauliina pääsee henkilökohtaisiin palveluihinsa. Omalla etusivullaan hän näkee muun muassa viranomaisten viestit, muistutukset ja viimeksi käyttämänsä palvelut. Hän voi vaihtaa kansalaisen näkymästä yrittäjän näkymään ja jos hänellä on valtuutus, voi hän asioida myös miehensä tai jonkun muun puolesta. Apua asiointiin hän voi saada esimerkiksi aloittamalla keskustelun palveluneuvojan kanssa. Omat tietoni-sivu kokoaa Pauliinan tietoja hallinnon rekistereistä. Täällä hän pystyy tarkastelemaan esimerkiksi kiinteistöihin, äänestämiseen, ajoneuvoihin, oman kunnan palveluihin ja monen muuhun asiaan liittyviä tietoja. Pauliina voi myös valita näkymänsä tarjolla olevia yksityisiä palveluita. 2-vuotiaalle Onnille hän voi etsiä päivähoitopaikkaa, tutkia eri vaihtoehtoja sekä täyttää ja lähettää hakemuksen saman tien. Päätös tulee sähköisesti tämän palvelun omiin viesteihin. Kansalaisen palvelunäkymä mahdollistaa näiden ja monien muiden julkisten palveluiden käyttämisen yhdellä tunnistautumisella. Ensimmäinen versio kansalaisille avautuu vuoden 2015 lopussa. Kansalaisilta ja viranomaisilta kerätään palautetta koko palvelun kehittämisen ajan. Kansalaisen palvelunäkymä avautuu osoitteessa beta.suomi.fi.